Jenni Vartiainen, vittu. Sä ihastunut siihen. Se on kyllä hommaa. Ja Jenni Vartiainen. No niin mieti, niin Oi ne molemmat on vitun nääppää. Hei, ota nyt nääpästä kuva, hä? Ota Mieti, nääpästä kuva, Ota nääpästä Käsi kuva. kädessä. Ja nääpästä kuva. Nääpästä kuva. Hei, kuka nyt joku soittaa? Mikä? Mistä ne joku kappaleet takapuolella? Viimeinen tiimi. Meidän kippari on hoitanut hienosti meidät tänne näin. Vittu se on ihan hyvä vittu. Ja toi vaan Villestä vielä. Ville on herännyt. Onko sä Ville pauku? Jenni Vartiainen, Jenni Vartiainen. Käsi kädessä, kädellä. Sano Dennis. Täällä haluu bändi. Tiiri. Ymmärräksä? Pidä pääs kiinni.